Vie käsi ja olkanivel ulkokiertoon sekä ota kiinni tuolin selkänojasta. Ota askel eteen ja laske vartaloa alaspäin. Vie vasen käsi alaselän taakse. Ota oikealla kädellä kiinni vasemman käden ranteesta ja vedä sitä alaviistoon. Vie vasen käsi vartalon etupuolelta kurottaen sitä mahdollisimman pitkälle. Vie kättä sisäkiertoon ja paina kyynärpäätä vasemmalla kädellä kohti vartaloa.